Nyt ruvetaan tekemään liimapuulevyä. Liimapuulevyn tekemistä varten tietysti tarvitaan niitä rimoja, mitä tuossa rimantekovideollakin näytettiin. Meillä on käytössä täällä tämmöistä vaahterarimaa, mikä on jo valmiiksi höylätty. Tätä jäi yhdestä ruokapöytäprojektista yli, niin käytetään sitten nyt nämä vähän tämmöisiä epämääräisiä palikoita niin hyväksi tässä. Ja sitten tietysti tarvitaan suunnitelmat, eli tämmöiset. Ja täällä on nämä pitkät linjat, tuommoista muotoa tehty sivusuunnasta katsottuna, ja sitten toi konkeivi. Niitähän ei pysty tämmöiseen liimapuulevytekkiin tekemään, vaan tästä laudasta tulee käytännössä täysin suora. Eli tämä linja kulkee suorana linjana tuolta. Ja tietysti tämä ulkomuoto voidaan sitten sahata tuohon liimapuulevyyn ihan samalla tavalla kuin minkä tahansa muunkin tekki. Ja tietysti sitten suunnitelmien pohjalta tehty tämä mallinne. Sitä voi käyttää tässä sitten vähän mallatessa näitä eri mojen paikkoja, että saat mahdollisimman paljon oksan kohtia jäämään ne pois. Ja tietysti puristamista varten tarvitaan kiskopuristimet. Olisi hyvä olla monta kappaletta. Meillä ei ole valitettavasti kaksi, mutta niillä mennään. Ja sitten lisäksi voi käyttää ihan perinteisiä käsipuristimia, mutta ne ei ole lähellekään niin hyviä kuin nuo kiskopuristimet. Sitten liimana käytetään ihan perus puusepän liima, eli D3. Kosteuden kestävä puuliima ja liiman levittämistä varten sitten tietysti suti. Ja suojavaatetusta käytetään essua. Ja sitten paperia on hyvä varata, että jos sattuu liimaroiskeita tulemaan jonnekin, niin voi pyyhkäistä pois. Nyt on aseteltu nämä rimat tähän sillä tavalla, että täällä tämä toinen pää on suorassa ja sillä tavalla, että tämä järjestys on nyt sillä tavalla, että meillä on tässä sitä vaahteraa ja kun sitä vaahteraa ei ihan riittänyt niin joka paikkaan, niin laitetaan sinne tämmöiset vähän leveämmät koivut tonne väliin sillä tavalla, että tänne koivujen väliin jää vielä kaksi vaahteraa, niin sitten tulee varmaan ihan hauskan näköinen. Ja sitten täällä toisessa päässä tänne jää nyt tämmöisiä vähän epämääräisen mittaisia pätkiä, niin ennen liimaamista, niin sahataan niitä vähän lyhyemmäksi pois, että tänne ei jää tämmöisiä tyhjiä koloja mihinkään. Täältä ei pysty puristamaan millään. Ja sitten toinen syy, että näistä ylimääräisistä pätkistä, mitä tänne jää, niin voi sitten painaa vaikka joululajaksi leikkuu lauteen. Ja jotta tiedetään, että mistä kohtaa sahataan pois, niin voi käyttää tätä mallinnetta. Laittaa sen tuonne oikealle kohdalle keskelle ja sitten piirtää sitten tuosta karkeasti sen. Sinne voi jättää vähän ympärille ylimääräistä tilaa, niin siellä riittää työstövaraa. Ja ennen sahaamista muista kuulosuojaimet ja suojalasit. Nyt kun rimat on saatu valmisteltua, voidaan ruveta sitten valmistelemaan tätä varsinaista liimaamista. Sitä varten kannattaa laittaa rimat suoraan ja kiskopuristimen päälle. Ja tietysti katsoa, että puristimet on semmoisella kohdilla, että ne varmasti puristaa tuon kappaleen kohdalta, eikä jostain tältä täysin epäoleellista paikasta, mikä jää tuonne kappaleen ulkopuolelle. Sen lisäksi tietysti sitten kannattaa varata tämmöiset vähän tukevammat jotkut puristintallat tänne puristimen väliin. Se jakaa tuota painetta vähän tasaisemmin tuon kappaleen alalle ja sen lisäksi suojaa sitten näitä rimojen pintoja. Ja sitten tietysti puristimista niin kannattaa avata aina ruuvit valmiiksi silloin tavalla, kun ne on auki. Ja tietenkin varmistaa se, että näitä puristimia on sitten riittävästi saatavilla ennen kuin rupeaa sitä liimaa levittämään. Koska siinä vaiheessa, kun se liima on levitetty, niin on pieni kiire. Sitten rimat tuppaa yleensä liikkumaan tuossa puristusvaiheessa jonkun verran, niin sitä varten olisi hyvä olla joku semmoinen merkki, mitä voisit verrata siihen, onko ne rimat oikeassa asennossa. Tässä tapauksessa on täällä asetettu nyt nämä päät, sillä tavalla ne on täysin suorassa. Sitten yksi vaihtoehto on myös piirtää tähän tämmöinen kolmio, joka menee kaikkien rimojen poikki. Sitä voi viivaa sitten seurata tuossa, että sattuuko se kaikissa rimoissa kohdilleen.
ja se kertoo myös siitä, että nuo rimat on sitten oikein päin, eli tuo on tuo kolmion irtopuoli tuossa ylöspäin. Liimaaminen aloitetaan aina sillä tavalla, että käännetään tätä ensimmäinen rima itseenpäin ja levitetään liima tälle liimattavalle pinnalle ja sen jälkeen se laitetaan tänne kuvistintalle ja vasten. Ja jokainen rima käännetään aina samoin päin, eli yläreuna itseenpäin, liima, levitys ja sen jälkeen pystyyn tuon. Ja käydään koko tuo pinkka läpi ja sitten tietysti huolehditaan siitä, että tuota liimaa on varmasti aina riittävästi tuolla pinnalla, mutta sitten tietysti ei siinäkään tarvitse ruveta hirveästi kurjastelemaan, koska ylimääräinen sieltä pursua joka tapauksessa vaan pihalle sieltä saumasta. Tämä viimeinen rima, niin tähän ei välttämättä tarvii liimaa, mutta pyyhitään nyt pensseli siihen puhtaaksi. Tällähän tuo liimapinta, mitä normaalisti näihin levitetään, niin jos noita puristin talloja vasten, niin levitetään nyt sitten tähän eri pinnalle, kun on levitetty. Ja laitetaan se tuonne vastakkaiskas noin. Ja sen jälkeen laitetaan noin puristimien aputalla tänne paikalleen. Tuosta. Ja katsotaan, että tuo merkki täsmää tuolla kaikissa noissa rimoissa. Noin. Sen jälkeen ruvetaan puristamaan. Ja sitten puristaessa niin kannattaa katsoa, että nämä rimat ei lähde täältä nousemaan mihinkään. Ja semmonen napakka puristus, mutta hampaa kirvessä ei tarvi yleensä kiskoa. Siinä vaiheessa kun tuo liima rupeaa tulemaan tuolta saumasta ulos tähän pintapuolelle, niin yleensä kireys alkaa olla kohtuullisen hyvä, että liima ei ihan nivelisti siellä ole. Ja sitten tietysti näitä puristimia kannattaa tänne väleille lisäillä sitten mahdollisimman paljon. Tässä enemmän on enemmän. Nyt kun on saatu nämä puristimet tähän paikalleen ja jätetään sitten kappale tähän kuivumaan. Ja siis valmistajan pullosta löytyy yleensä tuo kuivumisaika. Ja tässä tapauksessa on noin 15-30 minuuttia, mitä tämä vaatii puristus. Tietysti sen jälkeen sitten tuo jälkikovettuminen kannattaa vähän aikaa antaa vielä olla. Mut voi pitää paljon pidempäänkin esimerkiksi vaikka vuorokauden ja tulla seuraavana päivänä sitten purkamaan. Sen jälkeen kun liima on kuivannut, niin poistetaan tietysti puristimet tästä seuraavaksi. Sen jälkeen kun kappale on saatu irti puristuksesta, tänne alapintaan yleensä jää tämmöisiä pieniä liimapurseita. Kun poistetaan ne liimapurseet täältä, kannattaa siihen ottaa tämmönen joku vähän kehnompi tautta, ei sitä kaavin parasta. Ja sitten sen lisäksi niin suojalasit ehdottomasti päähän, koska tuota liimaa lentelee täältä taltamessa sitten pois. Ja talttaaminen tehdään sen takia, että tämä liima ei jäisi sitten höylän terään kiinni siinä vaiheessa, kun tämä ruvetaan höylään. Nyt kun on levyn pinnat saatu siistittyä, niin seuraavaksi sitten siirrytään höyläämään sitä. Siitä lisää sitten seuraavalla videolla.